perinteinen se timpallenkki. Niin sanottu pillurallilenkki, mitä ainakin ennen ajettiin. En tiedä mitä ne nykyään on. Mä haittaa vaikka tästä. Tässähän ennen oli se kojoottipaari tässä. Siellähän sitä notkuttiin. Kahut oli täätennä aina immeisiä viikonloppuna. Nyt kai se aika kuollutta alkaa. Poevukujaahan tässä on Iisalmessa. Tämä pää Pohjolan kavun koko matka. Aikanaan oli isoja nuo koivut. Fonesti kuoteli niitä ja pistivät lahojen tilalle vähän tuota uutta puuta kasvaa. Riittää syksyllä lehtiä, mitä puhallella tuossa. Tätä lenkkiä, kai sitä on ajettu sillä. Timpan lenkkiä, eikä se joku Peltolan lenkki varmaan entisaikaan nimeltään ennen ajan lasku. Tai ennen kuin minä olen täällä pyörin. Timosaurus on. Tai eihän se ennen Timosaurus nimeltä on. Oikasen tästä. Ennen ajettiin tuota ympäri. Aina tuota tuon liikkeen ympäri. Enpä kenttä mitään. Sen verran oikasen. Sieltä painissa on 4 milli. Pensa on poltettu vuosien varrella, melko paljon. Tietysti pensa eihän se ennen ollut maksana mitään. Teissä joku vittumasti mikään siellä räpsi. Tästähän sitä on ajeltu.
jo hämärä täällä. Ei tuosta tee kuvasta paljon selvää sua, mutta... Josta mä oon vähän niinku humalaisen silmin sitten, kun vähän summoinen näkyy. Valot vähän häikässä, jos liittyy. Kapakoita hyvin olla, mitkä sille oli elossa ennen nykyään. Tuoppi kellar ainoastaan varmaan. Ja irkkupupi, onhan se ollut pitkä jo, mutta muutenhan nuo on tänne vaihtua kyllä ihan kaikki. On kumma, miten se... Eikö se kannata? Eihän se varmaan nykyään kannata. Siis kun ne lopettaa. Sitten ollaan tuossa tuota kojoottiparin nurkka. Siinä se on se lenkki.